Arvoisa puhemies! Hyvät ministerit, hyvät edustajakollegat ja muut täysistuntoa seuraavat! 1 300 kilometriä maarajaa. Maarajaa hyökkäyssotaa käyvää maata vasten. Maata, joka ei noudata kansainvälisiä sopimuksia, ei kunnioita maiden itsenäisyyttä, ei maiden koskemattomuutta, ei edes sodan alkeellisimpia sääntöjä. Ei koskaan enää tällaisen naapurissa yksin. Suomessa uskoteltiin pitkään jopa tässä talossa, että Venäjän naapurissa voisi elää turvassa myötäilemällä maata. 2007 puolustusministeri Häkämiehen Venäjä, Venäjä, Venäjä puhe. 2009 maakauppa, huoli ja pelottelu tai väitteet, että me, ketkä asian nostimme esille, pelottelemme Venäjällä, meitä syytettiin russofobiasta. 2014 NATO-keuliva puolustusministeri sai ryöpytystä sosiaalidemokraateilta. 2017 Nord Stream 2 oli vain ympäristökysymys. Ja 2012 tammikuussa, ei tällä vaalikaudella. Nyt olemme sinetöimässä onneksemme Naton täysjäsenyytemme. Haluan kiittääkin Suomen kansaa, joka sai maamme Natoon liittymisen kannalle. Ei historiaa kenenkään tarvitse peitellä tai pyyhkiä pois. Pääasia on, että nyt olemme kaikki historian oikealla puolella. Meidän NATO-jäsenyys ei ole ketään vastaan. Meidän NATO-jäsenyys on oman turvallisuutemme maksimoimiseksi. Emme tule Natossa kuluttamaan turvallisuutta, me tulemme Natossa lisäämään turvallisuutta. Ja vielä parempi on tulos, jos myös Ruotsi Natoon kanssamme pääsee. Me kuitenkin teemme omat päätökset itsenäisenä maana, ja kun me haluamme pitää itsenäisyydestämme huolta myös huomenna, niin nyt on oikea aika liittyä Natoon. Vaikka tavoitteemme oli ja on edelleen, että menemme Ruotsin kanssa Natoon yhdessä, niin loppupelissä meidän on ajateltava ensisijaisesti oman maamme turvallisuutta. Siksi nyt nykyinen eduskunta oman maamme osalta tämän NATO-prosessin sinetöi ja NATO-lait hyväksyy. Nyt kun ensi viikolla täysistunto lopullisesti eduskunnan osalta tämän päättää, niin olemme kaikissa tilanteissa omalta osaltamme työmme tehneinä valmiita Natoon. Totta kai joudumme odottamaan vielä Unkarin ja Turkin ratifiointeja, mutta haluan uskoa, että ne myös saadaan mahdollisimman pian. Millainen Natomaa sitten Suomi tulee olemaan? Itse toivon, että vastuuta kantava, yhteistyöhön pystyvä ja turvallisuuden eteen kaikkensa tekevä. Meidän ei tule sulkea mitään turvallisuutta lisäävää ratkaisua pois. Jos puolustusliitto katsoo, ja me sen jäsenenä, että Suomeen on hyvä tehdä pysyviä NATO-rakenteita, niin silloin sellaisia kannattaa tehdä. Meidän on syytä yhdessä Naton kanssa pohtia erityisesti keinoja Pohjois-Euroopan yhteisen puolustuksen vahvistamiseksi. Tässä meidän maantieteellinen asemamme sekä sitä kautta erikoisosaamisemme nousevat myös esille. Meillä on korkeaa osaamista arktisesta sodankäynnistä. Voisiko Lappiin perustaa Naton arktisen sodankäynnin osaamisen ja koulutuksen keskuksen? Sitä kannattaa vakavasti pohtia. Ja siitä päätös tehdään yhdessä Natossa. Mutta pääasia on se, että me annamme puolustusliitolle kaiken sen osaamisen ja muun, mitä tarvitaan. Ja toisaalta otamme vastaan kaiken sen, mitä me tarvitsemme ja meille annetaan. Mutta haluan alleviivata, että Nato-maanakin meidän oma turvallisuuden kivijalka tulee olemaan oma uskottava maanpuolustus. Naton nykyinen suositus on, että jäsenmaat käyttäisivät 2% bruttokansantuotteesta maanpuolustukseen, mutta Naton pääsihteeri Jens Stoltenberg totesi hetki sitten, että lainaus, Euroopassa on meneillään täysimittainen sota. Näemme myös sitkeän terrorismin uhan, pitää ajatella, että 2% ei ole katto, vaan lattia, minimi, lainaus päättyy. Suomi täyttää 2% tavoitteen seuraavat 2 vuotta, ja minun mielestäni seuraavan hallituksen täytyy tehdä päätös Suomen puolustusmenojen pitämisestä 2% suhteessa bruttokansantuotteeseen jatkossakin. Puolustusmenojen kasvattamisen ohella meidän on pidettävä huolta myös puolustusteollisuuden tuotantokyvystä. Ukrainan tilanne on näyttänyt, minkälainen tilanne pahimmillaan voi olla.
Arvoisa puhemies! Haluan nostaa esille vielä kaksi aihetta. Ensimmäisenä nuoremme. Me tarvitsemme jatkossakin maanpuolustukseen kaikki tähän sitoutuneet ja pystyvät nuoremme. Niin nuoret miehet kuin yhä isomman määrän nuorista naisistamme. Olen enemmän kuin tyytyväinen, että vaikeat ajat ovat meillä vain nostaneet nuortemme maanpuolustustahtoa, jokainen vahtivuorollaan. Varusmiehistämme tulee meidän osaava reservi. Natomaanakin reservimme tulee olemaan maamme turvallisuuden kivijalka. Pidetään huoli reservin osaamisesta, riittävä määrä kertausharjoituksia, vähintään nykyinen kattavasti puolustusvoimien materiaalia käyttöön, MPK:n toimintaedellytysten turvaaminen, resurssien vahvistaminen ja harjoitteleminen. Joka kahdeksalla suomalaisella on itse asiassa aselupa, ja itse toivon, että ensi vaalikaudella puolustusvaliokunnan esille nostama 1000 ampumaradan tavoite pystytään täyttämään. Arvoisa puhemies, tarvitsemme myös riittävän ja osaavan kantahenkilökunnan, ja itse toivon, että määrätietoisesti tehdään työtä myös lainsäädännön päivittämiseksi, joka ottaa huomioon paremmin myös tehtävissä fyysisesti vammautuneet, mutta myös psykosomaattiset oireet. Tämän viikon perjantaina tulee kuluneeksi tasan vuosi siitä, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Ja vuonna 2014 Venäjä oli valloittanut Ukrainalle kuuluvan Krimin ja aloittanut sodan itäisessä Ukrainassa. Haluan kiittää maamme hallitusta siitä, että Ukrainaa olemme auttaneet erittäin merkittävästi. Ukraina ei taistele vain omasta vapaudestaan, koskemattomuudesta, itsenäisyydestään. Ukraina taistelee koko Euroopan puolesta ja koko demokraattisen maailman puolesta. Meidän tulee jatkaa Ukrainan tukemista, vahvistaa ja laajentaa sitä Ukrainan lopulliseen voittoon asti. Me olemme yhdessä Ukrainan kanssa. On ollut vaikuttavaa nähdä ukrainalaisten urheus ja päättäväisyys, mutta myös lännen yhtenäisyys. Putin oli väärässä. Putinin Venäjän toimet Ukrainassa ovat osoittaneet, että Venäjän naapurissa ei ole mahdollista elää turvassa enää yksin. Venäjän naapurissa ei tule enää koskaan olla yksin. Tulevana perjantaina toivon, että liput Ukrainan ja myös eri maiden liput liehuvat saloissa vapauden ja demokratian kunniaksi Ukrainan tueksi. Ja ensi viikolla, jos joku vielä eduskunnassa esittää, että emme liittyisi NATOon, minä tulen äänestämään NATOon liittymisen puolesta. Teen sen lapsiemme ja lapsenlapsiemme ja heidän vapauden ja turvallisuuden puolesta. Mutta teen sen myös kiitollisena tammelehvä sukupolvelle, joka osaltaan aikanaan taisteli ja varmisti maamme itsenäisyyden ja vapauden. Vapaan Suomen, mitä me saamme nyt ylpeydellä ja kiitollisuudella puolustaa. Edustaja Kopra.